Minä olen siis luokanopettajataustainen, aineopettajataustainen, teknisen työopettajan pienellä kokemuksella ja myös sitten aikuisille teknistä työtä tuolla iltakäyttäjien osalta opettanut. Vielä hyvää matkaa opettajauraa jatkava keski-ikäinen perheen isä, joka teknologiataitoja saa opettaa myös kotona ja opiskella niitä itse. Pari omakotitaloa rakennettu ja tämmöisellä taustalla tulen tähän teille puhumaan. Toimin tällä hetkellä hankekoordinaattorina ja digituutorina Lohjalla ja sen lisäksi on innokas aluekoordinaattorina ja kouluttajana toiminut muutaman vuoden ajan. Ensinnäkin kiitokset Leenalle, oli erittäin hieno kokonaisuus ja upea juttu. On linkannut tätä teidän kokonaisuutta opettajille, mutta veikkaanpa, että Lohja saa vielä kokonaan uuden mainoskiertueen tästä, mitä te tarjoatte. Olette kyllä hyvällä yhteisellä asialla tässä, mitä esimerkiksi innokasverkoston kautta teemme samantyyppisiä sisältöjä, mutta tämä teidän tuotteistaminen on kyllä aivan huikeaa. Lähdetäänpä liikkeelle katselemaan keksintöjä ja värkkäystä, luovaa tutustumista teknologiaan. Oikeastaan 5 erilaista kulmaa siitä pyrin avaamaan nimenomaan, kun ajatellaan pikkuoppilaita. Mitä pikkuoppilaille 5 eri näkökulmasta teknologia voisi olla? Ja lähdetään liikkeelle pohtimalla sitä, että miksi tätä tarvitsee käydä läpi. Eli mä klikkailen täältä just näin, niin pääsin seuraavalle dialle. Eli luovuus, kuten me kaikki tiedämme, todennäköisesti kukkii lasten leikeissä. Ja pohdin usein sitä, että miten aikuinen toimii sopivasti liekkiä tuoden ja sopivasti vettä kantaen niihin leikkeihin. Omakohtaisena kokemuksena huomasin sen, että kun omat lapset lähti päiväkotiin, jossain määrin leikit muuttuivatkin sellaiseksi, että aikuista tarvittiin niihin leikkeihin myös kotona. Sitten taas, kun tuli vaihe, että lapset jäävät päiväkodista pois, meni hetken aikaa ennen kuin omat leikit kaksostytöillä sujuivat. Jäin siinä pohtimaan, että voinkohan olla niin, että me aikuisina voimme myös näitä projekteja viedä eteenpäin sillä tavalla, että se lasten oma luovuus jää niissä vähän sivuosaan. En usko, että näin on tapahtunut päiväkodissa, mutta joka tapauksessa tämä herätti ajattelemaan. Miten luovuus sitten osana erilaisia projekteja voisi näkyä? Kuten tiedetään, niin tämmöisessä innovaatiokasvatuksessa ja keksimisen pedagogiikassa luova prosessi on siis ytimessä. Luova prosessi ytimeen, huutomerkki. Se tarkoittaa lasten ideoiden arvostamista, lasten omien päätösten arvostamista. Hei, sä otit tommosen jutun tohon, ei muuta kuin kokeile vaan, miten se toimii. Kokeilukulttuuri on todella tärkeää, että sitä ymmärretään, että vaikka ehkä matka pitenee, tulee joku harha-askel aikuisen mielestä, niin siitä huolimatta tämmöisen kokeilukulttuurin vaaliminen on erinomaisen iso juttu. Kuten tuossa äsken kuulimme, moka voi olla tosi hyvä. Luovan prosessin myötä löytyy paras toteutustapa. Tähän uskomme ja voisimme oikeastaan seuraavaksi vilkaistakin, mitä innokasverkostossa olemme tuottaneet tämän luovan prosessin kuvauksena. Jos tätä hiukan avaan, niin huomataan, että tämä prosessi aivan samalla tavalla tähän on kuvattuna kuin useissa luovan prosessin muissakin malleissa, lähtee liikkeelle siitä, että ensin virittäydytään siihen aihepiirin pariin, sen jälkeen vähän määritellään ongelmaa, ideoidaan, tunnistetaan ja hetkinen, voi olla tie, että me pikkusen käännytään takaisin ja katsotaan tätä kokonaisuutta uudelleen, kunnes sitten päästään arvioimiseen, jonkunlaisen päätösten tekemisen vaiheisiin, jossa kokeillaan, kehitellään ja edelleen innostutaan ja innostetaan muita ryhmän jäseniä. Päästään ehkä eteenpäin ideoiden jakamisen
vaiheeseen, jossa sitten saadaan feedbackia sopivasti siihen, miten voidaan muokata sitä omaa tuotosta vielä paremmaksi, kunnes sitten päästään prosessin loppuun, jossa se saadaan esitellä briljanttina tuotteena muille. Pitkä prosessi, joka kokonaisuudessaan on erittäin arvokas. Joka vaihe noista on tärkeä. Sitten otan ensimmäisenä tämmöisenä kulmana, jos tuo katsotaan jonkinlaisena sisäänajona tuon innovaatiokasvatuksen ja luovan prosessin arvostamisen näkökulman, niin otan esille automaation. Onko se siis aikuisten asia? Kuten uudet lukutaidot kokonaisuudessa hienosti kerrotaan ja avataan, lapsilla on siis oikeus ymmärtää sitä ympäristöä, jossa he elää ja viettävät aikansa. Lapsilla on siihen oikeus, ja me tuomme siis tänä päivänä niin monin tavoin erilaisia ohjelmoitavia laitteita, ympäristöjä, jotka täyttävät lasten päivittäistä arkea. Me tuomme niitä kotiin, niitä löytyy ympäristöstä, kun liikutaan yhteiskunnassa, käydään kaupassa ja kouluissa ja niin edespäin. Eli automaatio on meidän kaikkien yhteinen asia, ja on ehkä lapsen aliarvioimista, jos lähdetään siitä ajatuksesta, että ei ne kuitenkaan ymmärrä. Itse asiassa lapsi, joka tähän päivään syntyy, niin omaksuu sen aika lailla annettuna, ja pieni avaus tämän automaation alle niin auttaa vielä eteenpäin. Miten sitä voi avata sitten lapsille? Niin muutama esimerkki siitä. Ensimmäisenä vaikkapa noi Beepot-robotit, jotka tuossa liikkuvat tehtäväalustalle, joka selvästi on koulussa tuotettu itse. Näitähän saa valmiina tämmöisiä tehtäväalustoja. Tässä on pienille suunnattu erinomaisen hyvä automaatiota avaava malli. Noita robotteja ohjelmoidaan painikkeilla, jotka tuossa robotin päällä on, ja varmaan useimmille teistä nämä on tuttuja. Heitän kuitenkin haasteen, että miten voisi miettiä erilaisia tapoja hyödyntää noita. Onko valmiit alustat kenties se ainoa, onko valmis menetelmä ainoa, mitä voi käyttää, vai voisiko onkia lapsilta vielä, että hei, mitä näillä voitaisiin tehdä, miten tämä voisi liittyä tähän seuraavaan projektiin, ja voisiko esimerkiksi syntyä peli, jossa noilla biipoteilla on erilaisia sääntöjä, otetaanko mukaan noppia vielä, joka määrittelee, että montako vuoroa sulla on, montako painiketta saat painaa kerralla, kun lähdetään noilla roboteilla tekemään erilaisia juttuja, jos halutaan kisamuotoista siitä. Beepotin lisäksi olen kokeillut myös mikrobitteja pienten lasten kanssa, esimerkiksi robottiprojekti, jossa mikrobitti toimi robotin kasvoissa näyttäen sitten aina, että minkälaisella mielellä toi robotti on. Se käännetään vaaka-asentoon, niin mikrobitin ohjelmointi oli rakennettu niin, että mikrobit vajosi nukkumaan. Ja tällä tavalla erilaisia ilmeitä sai sitten riippuen siihen, mitä sille robotille muuten tehtiin. Uusta robotti ja mikrobit siihen naaman paikalle, ja hyvä juttu. Meiki on hyvä juttu, samaten Lego Viduu. Nämä Legon tuotteet on kyllä aika korkealaatuisia, en tietenkään saa Legolta minkäänlaista provikkaa, mutta Legon ohjelmointituotteita kyllä on helppo suositella. Spero, nämä mainitakseni, toimivat kaikki pienten oppilaiden kanssa. Sitten mennään eteenpäin. Purkamalla perusteisiin oikeastaan liittyy siihen ajatukseen, että uteliaisuus on lapselle luonteenomaista. On pohdittu sitä, että mistä on kysymys, kun lapsi ottaa lelun ja heittää sen betonilattiaan. Mitä hän silloin tekee? Aikuisen reaktio on sellainen, että ei muuta kuin nyt lelut pois ja mennäänpä miettimään, että voiko tälleen tehdä. No ei tietenkään voi tehdä
Mutta sitten on hyvä pohtia, että mikä saa aikaan sen reaktion, että se lelu lentää siihen lattiaan. Ja kenties se voi olla niin kuin halua tutkia, että mitä täällä sisällä on, mistä tämä koostuu, miten ehkä tämä toimii. Se kysymys esimerkiksi pienenä lapsena ohjasi minua purkamaan lyijytäytekynän ja hetken päästä oli se tilanne, että jouduin opettajalle sanomaan, että opettaja, saako apua, että mä nielasin jousen. Mä ihmettelin, että miten kesken oppitunnin voi joku nielasta jousen, mutta lyijytäytekynät oli silloin tulleet ja oli hieno tutkia sitä, miten se lyijytäytekynä toimii ja siinä kävi sitten vähän huonosti. No sain näkkäriä siitä hyvästä sitten koulun ruokalassa ja jousi jatko elämää kenties jossain muualla. Aikuisten ohjaama rikkinäisten lelujen purkaminen on lapselle tutkimusmatka lelujen toimintaperiaatteisiin. Ja tässä painotan tätä aikuisten ohjaamaa, eli avataan yhdessä sitä lelua ja ruvetaan katsomaan, että hei, että mikäs toi on, että se on moottori ja mitäs nämä on täällä hammasrattaita, mikäs meidän hammasrattaiden ajatus on. Aika pienellä lapsella syntyy jo siitä ajatusta. Joo, tämä on ehdottoman hyvä kokonaisuus, jonka olen kokeillut arjessa ja toimii takuuvarmasti. Sitten hetki sähköstä. Sähköhän on sellainen asia, että aika moni aikuinen säikähtää sitä. Aika monella aikuisella on vääriä mielikuvia myös sähkön osalta. Kaikki, mikä vähänkään sähisee sähkönä, niin on vaarallista. Tämä esimerkiksi yhtenä näkökulmana. Toinen on, mikä aikuisilla usein tulee, että sähkö on kovin vaikea opettaa. Miten opetan sähköä? Ja totta on, että sähkö on aika abstrakti asia ja on paljon sellaisia yksittäisiä ilmiöitä sähköön liittyen, joita on vaikea avata lapsille. Ja vähän aikuisemmille, kun sähköä avataan, niin joudutaan käyttämään sellaisia kiertoilmaisuja tai mielikuvia, jotka eivät aivan tee oikeutta sille, miten sähkö toimii. Mutta käytännön kautta, tekemällä näitä projekteja käytännössä, niin pystymme avaamaan abstraktia ilmiötä lapsille ikään kuin ohimennen. Sähköä sisältävät projektit todella innostavat pikkuoppilaita, kun ledi syttyy tai kun joku lähtee liikkumaan sähkön voimalla, niin voi että hienoa. Samalla me voimme tehdä tutuksi sähköturvallisuutta, keskustella siitä, että milloin tämä sähkö on oikeasti vaarallista ja milloin siihen voi suhtautua vähän ehkä nyt huolettomammin, mutta sillä tavalla ajatellen, että tämä on aivan turvallista, kun aikuinen tätä tässä nyt ohjaa. Ja meillä on käytössä vain näitä paristoja. Lähinnä nyt varo sitä, että jos kytket niitä vähän niin kuin oikosuljet niitä, niin silloin voi käydä niin, että ne vähän lämpenee ja sitten voi pieni sormi siinä palaa. Mutta ymmärretään se, että verkkovirta, hei, haloo, silloin on aina vaarallisesta asiasta kysymys, älä nyt kotona mene tutkimaan, että pistetäänpä sähköjohtoa vähän päreiksi ja tutkitaan, mitä siellä on, tai kodin sähkölaitteita. Näin voidaan käydä aikuisen johdolla sitä keskustelua, että mikä on turvallista ja mikä ei. Nyt napsahti vähän pidemmälle. Tässä on esimerkkejä sähköprojekteista, eli virtapiiriaskartelut, jossa on ledi tai moottori, se onnistuu jo pikkuoppilaiden kanssa. Esimerkkejä siitä vaikkapa valomiekka. Valomiekassa usein pohditaan, että mistä tänä päivänä voi rakentaa sen miekkaosaan, kun hyvä heijastava mehupilli, kirkas sellainen, niin niitä ei markkinoilta saa. Todellakin vähän haastava tilanne, mutta vielä löytyy esimerkiksi kardemummaputkiloita, kun tuossa tuli esille Leena esityksestä. Kierrätysmateriaalista tehdään, niin ei muuta kuin syöttämään kardemummaa oppilaille ja sitten saadaan rakennettua valomiekka. Toinen toimiva esimerkki tähän päivään voisi olla ledikortti äitien päivälahjaksi, jossa sitten erilaisilla kytkinvirityksillä niin saadaan painelemalla korttia jostain kohdasta, niin saadaan ledi syttymään. Sitten kolmantena esimerkkinä epäkeskon hyödyntäminen. Muistatteko, mikä oli se ensimmäinen juttu, missä mietittiin, että hei, että nyt täällä on joku jännä juttu, että miten tämä voi tälleen toimia. Ainakin
oma ajatus lähti laukalle, kun tuli puhelimia, joissa oli värinä hälytys. Ja jossain vaiheessa sellainen puhelin piti purkaa ja huomata, että hei, siellä on todellakin moottori, jonka päässä on epäkesko, ja kun se pyörii alkaa väriseen, niin siitä pyörii, niin koko puhelin alkaa väriseen. Ja näin ollen yksi epäkeskon ajatus tuli tutuksi. Tuossa keskimmäisessä kuvassa on kaikki, mitä epäkesko leluun tekniikkaa tarvitaan, ja siinä taitaa ollakin alarivin, ei keskimmäinen, vaan kolmas kuva, niin siinä taitaa olla vielä ledi mukana, että samalla kun moottori lähtee pyörimään, niin ledi syttyy, ja viimeisessä kuvassa näkyy tämmöisen sähköaskartelun starttipaketti, jolla pärjää jo pitkään. Toinen, se on kaksi eri versiota pörriäisaskartelusta, toinen taitaa olla tämmöinen jouluversio, ja toinen tähän kevääseen enemmän sopiva versio. Aivan erinomainen askartelujuttu ykkös-kakkosten kanssa. Olen vetänyt tuo jopa, käynyt jossain eskariryhmässä ja siellä tehnyt oppilaiden ja opettajan kanssa tämmöisen projektin. Jos siinä kurkkaatte, niin hetken päästä jatketaan. Ja riennetään eteenpäin. Arvelen, että tämä toimii ympäristössä, on mekaniikkaa tutkittu monesta eri näkökulmasta. Ja kovasti kiinnostaa päästä tutkimaan, että mitä kaikkia kivoja harjoituksia siellä on. Eli mekaniikka-askartelun avulla voidaan havainnoida ja tutkia monia fysiikan ilmiöitä. Vipua, voimaa, rakenteita, kitkaa, painetta ja energiaa. Ja käytän hiukan aikaa nyt siihen, että minkälaisia värkkejä sinne luokkaan kannattaa hankkia, jos nyt ei pelkästään puhuta kierrätysmateriaaleista, vaan edullisista muista materiaaleista. Niin ruiskut, lääkeruiskut on kyllä kiva juttu. Ja siihen sopiva silikoniletku. Tälleen pystyy hyvin tämmöistä niin kuin hydrauliikkarakennetta käymään läpi. Jos rohkeutta riittää, niin sisään voi laittaa veden, jonka jälkeen se toiminta on vielä sähäkämpää. Kuvasta näkyy myös sitten erilaisia y-haaroja, miten paksulla, isolla pillillä, ruiskulla saadaan sitten kaksi pienempää ruiskua liikkumaan äärestä toiseen. Sitten tuosta kuvasta voisi vaikka nuo ilmapallot poimia. Ilmapallot käy hyvin monenlaisiin projekteihin. Jäätelötikut, erilaisia muita askartelutikkuja, sitten grillivartaat, puiset, toimii hyvin vaikkapa tuommoisten, no taitaa olla jostain erikseen ostettuja renkaita, mutta renkaita voi rakennella vaikkapa maitopurkkien korkeista. Ne toimii, kun saa vaan hyvin keskitettyä tuon reijän paikan, niin toimii ihan mainiosti näissä projekteissa. Ja pienehkössä kuvassa siinä esimerkki juuri ykkösten projektissa, jossa rakennettiin liikkuvaa lelua kierrätysmateriaaleista. Tosin tuossa projektissa hyödynnettiin sitten noita renkaita, mitä niillä oli käytettävissä. Sitten ihan pari sanaa peleistä. Eli pelintekoprosessi on iso juttu. Ja kannattaa jo ykkös-kakkosella miettiä, että hei, miten pelit voisi olla mukana tässä niin kuin teknologiakasvatuksen osana. Sen lisäksi, että tässä peleissä sisältöjä voidaan käydä monella tavalla läpi. Pelintekoprosessi työskentelyprosessina on
erityisen mielenkiintoinen ja opettavainen, niin sitten me voidaan keskittyä hieman myös niihin välineisiin. Ja digitaalisia ulottuvuuksia, jos tästä ottaa, niin Scratch Junior, tämän tyyppiset, jotka muodostavat hyvän digitaalisten pelien maailman. Mutta sitten voit yhdistää lautapeleihin erilaisia digitaalisia ja ohjelmoituja elementtejä. Sinne voi laittaa QR-koodia tai sitten osa lautapeliprojektia, siellä voi olla mikrobittiä. Miksei lautapelissä voisi olla joku mekaaninen osa, jossa joku laite nousee, laskee, vipu toimii tuossa tuolla lailla. Tai sinne pistetään hyrrää, joka sitten arpoo jotakin. Tämän tyyppisiä juttuja voi hyvin käyttää. Kokonaisuutena haluan Leenan lailla innostaa teitä teknologia-askartelun pariin pienten lasten kanssa. Muistaen, että niissä projekteissa aina on hyvä, jos luokassa on useampi aikuinen. Aina on hyvä, jos olet varautunut siihen, että jos aikuista tarvitaan toisaalla, niin odotusaika ei kasvaisi toisella oppilailla kovin pitkäksi. Siksi kannattaa rakentaa niitä projekteja siten, että niissä on esimerkiksi värittämistä tai muuta sellaista tekemistä, joka sitten vapauttaa opettajaa ohjaamaan yhtä tai kahta oppilasta kerralla. Me huomataan se, että tuolla esiopetuksen puolella nämä projektit lyö helposti hyvin läpi. Ja sitten ollaan ihmetelty, että miksi ykkös-kakkosilla näissä projekteissa saattaa ollakin opettajalla välillä sellainen olo, että odottaa iltapäivää. Ja usein siinä on nimenomaan siitä kysymys, että ehkä laskee liikaa sen aikuisen varaan tai laskee liikaa sen lapsen osaamisen varaan. Oikeastaan tämä lasten tämmöinen hieno mekaaniset taidot niin ei vielä ykkös-kakkosilla kovin on kehittyneet ja siksi on hyvä laskea rimaa. Ei niinkään katsoa sitä lopputulosta, kiinnittää huomiota niihin lasten oivalluksien ja siihen innostukseen, ruokkia sitä. Ja vaikka niistä lopputuloksista ehkä tulee vähän erinäköisiä, mitä opettaja niistä odottaa, niin huomata se, että prosessi aikana lasten omat päätökset, omat ideat, jos niitä on arvostettu, niin lapsi arvostaa myös omaa lopputulostaan. Kopio aikuisen tekemästä ei ole välttämättä aina se kaikista paras. Itse asiassa se on harvoin se paras. Taitaa olla niin, että olen päässyt tässä maaliin tässä omassa esityksessäni. Ja nyt mieluusti, niin kuin Leena tuossa edellä sanoi, niin on hyvä paikka keskusteluun ja kysymyksiin, kommentteihin. Ei muuta kuin luovutan täältä puheenvuoron Jukka sinulle, niin voit johtaa keskustelua. Kiitos. Kiitos Timo ja kiitos oikein hienoista esimerkkeistä ja ajatuksista, joita meidän kanssa jaoit. Tässä kohtaa kuulen mielelläni, jos osallistujilla on kysymyksiä ja myös Leenan ajatuksia ja kommentteja tämän Timon esityksen jälkeen. No mä voin vaikka aloittaa sitten. Toivottavasti muuten äsken tuossa kesken esityksen, kun jouduin komentamaan lapset pois tästä pyörimästä, niin en komentanut myöskin teitä. Mä ihan tänään katsoin semmoista World